lunch kiskaatorre, mikä har varit en tradition med Montopini i flera decennier. Så klara vatten och tau som vi tar på. Ja että mikä vappu on? Se on vappupyöräily vielä tänään väliin, mutta huomenna nähdään sitä maailmassa ja vappupyöräily on meillä kauan perintä, mutta on sitten vähän erilainen vappu. Omassa iltapäivässä. Kiva. Hyvä. On se. Jollain tavalla, mä luulen, että kaikki on hyvällä tuulella tänään. Siis jos kun tulee tällainen sää, niin kyllä se vaan vaikuttaa. Meillä on aika kiva, me siis lennettiin Tukholmasta, niin ensin näkee koko Tukholman saariston, sitten tullaan Ahvenanmaan yli, sitten näkee Suomen ja Turun saariston ja oli tuli sellainen kesätunnelma oikein. Eikö se tullut nyt aamulla? Tänä aamulla joo, me lähdettiin siis Ruotsin aikaa 7 ja lähti kone ja Aika tiukoista aikataulusta. tuli niin sanotusti vähän lyhyt yö, mutta kyllä se siitä. Meidän kunnolla tuo seisominen onnistuu tuossa kuitenkin. No joo, ei seisominen kyllä, mutta kyllä se tietty untahan sitä ihminen tarvitsee. Mä veikkaan, että iltapäivällä tulee kyllä päivä. Meillä on toi isän perinne, meillä on tollanen lounas tuolla Kalastajatorpalla. Meillä auto vähän niin kuin sekä äidin että isän puolelta. Me olette joku 60 vuotta, 70 vuotta erilaisissa kokoonpanoissa.